Sulkavan kunnanjohtaja Juho Järvenpää, onneksi olkoon. Kiitos paljon. Teidät valittiin tuossa hetki sitten Sulkavan uudeksi kunnanjohtajaksi ja keskustelua käytiin sen verran, että kaikki valtuustoryhmät kilpailivat, kuka eniten pääsi kehumaan. Miltä tuon keskustelun kuunteleminen tuntui? No kyllähän se kieltämättä todella imartelevaa oli, että mahtava fiilis. Ja tässä kuitenkin 2 vuotta työskennelleenä, niin jotenkin se, että on onnistunut niin kuin näyttämään ne taitonsa ja kykynsä sillä tavalla, että 2 vuoden jälkeenkin vielä niin kuin tällaisia puheenvuoroja kuulee, niin kyllähän se mahtava fiilis on. Niin olet tosiaan 2 vuotta työskennellyt Sulkavan talous- ja hallintojohtajana täällä, eli tuttu mies sillä tavalla päättäjille. Tuossa luonnehdit vähän, että millä tavalla nyt aiot sitten kunnanjohtajana toimia, niin kerrotko ihan nyt sitten verkkokatselijoillekin? No kyllä, eli otteeltani on ihmislähtöinen toimija ja tulen näkymään paljon kuntalaisten ja yrittäjien ja yhdistysten arjessa ja toiminnoissa ja toivon niin, että kunta profiloituu jatkossakin ihmisiä, yhteisöjä ja yrittäjiä varten. Jos ymmärsin oikein, niin strategiatyö alkaa tuossa 1. marraskuuta, onko se näin? No kyllä on ja tarkoitus tällä strategialla niin myöskin niin kuin yhteisiä suuntaviivoja hakea, että mihin suuntaan kuntaa tulevaisuudessa viedään ja se on myös sitten hyvä tuki kunnanjohtajan työskentelylle. Onko teillä omia ajatuksia siitä, että mitä pitäisi muuttaa kunnan strategiassa tai toiminnassa ja mikä taas on niin hyvä, että ei missään tapauksessa pitäisi muuttaa? No kyllä mielestäni niin kuin nykyisistä vahvuuksista kannattaa huolehtia, eli matkailu, elinkeinot ja Sulkavan soudut, niin erittäin tärkeitä ja niiden varaan niin kuin jatkossakin tulee kuntaa kehittää. Tuossa yhdessä valtuustoryhmän puheenvuorossa, olikohan demarit, saattoi olla jokin muukin, niin oli tämmöinen maakuntaan sitoutunut, oli tämmöinen luonnehdinta teistä. Sulkavallahan on pikkasen ollut sitä kunnanjohtajien vaihtuvuutta aika lailla, että minkälaisia, kuinka pitkä pesti tämä nyt sitten on? No kyllä, eli maakuntaan sitoutunut, eli on juuriltani eteläsavolainen ja sukujuuret Etelä-Savossa, eli maakunnassa tulen toimimaan kyllä tulevaisuudessakin. Kiitos haastattelusta. Kiitos.